ja vasenta. Vähän. Noin, hyvä. Ja sit tuolla on tiukka oikee. Se on tiukka. Hyvä. Ja sitten vasenta tippuu. Hyvä. Ja tiukka vasen. Ei vittu, ei oo vielä. Ja oikeeta. Tiukka oikee! Ei vasen, vittu. Ja vasenta. Nyt hei. Oi. Noin, hienoa. Vähän sen pois, se on tiukka. Ja nöpöltä! Tiukka oikee! Usko! Noin, hyvä. Ja sitten vasenta. Vasen! Tiukka oikee! Noin. Yksi. Aja. Tää on heti huomiolla, eli kiristyvä oikee, pirun tiukka. On pirun tiukka. Ja vasenta. Oi, hyvä ja oikee tiukka! Ykköstä. No niin, ihan rauha vaan. Ja oikee! Vasen! Kirraa! Saatana! Oi! Se on siinä. Nyt varotta. Jep. Vittu mitä ränniä, perkele. Yksi. Aja. Ja tää on sit täynnä tiukkoja kurveja vaan. Siitä heti oikeelle tiukasti. Noin. Ja sitten vaan suoraan ja heti hidaste shikaani. Ensin oikee tiukka. Ja vasen sieltä kierretään. Rauha nyt perkele. Ja taas oikeelle. Helvetin tiukka oikee. Ahdas vittu tämmösiä. Varo. Vasen. Noniin. Ei näin. Ei lähde. Vasenta vähän. Tiukka. Noin, hyvä. Oikeeta ylitte. Noin. Ja takapiikki vasen asfaltilla. Liikenteen jakajan oikealta puolelta. Oli muuten aika liukas. Ja täyttä vaan. Vasen. No. Vähän ehkä, no. Se varmaan lähtee oikealle tosta. Oi vittu! Se oli siinä. Noniin. Pumppu pois. Onks hei virrat? Joo. Ui! Se oli raju. Vittu se tuli silmiin. Ei voinut mitään. Se tuli ihan taas. Ei yhtään. Kaikki ok. Tuolla on suoran päässä oikee. Suoran päässä tiukka oikee. Jatkuu. Noin, hyvä.
Ja vasen. Tiukka vasen. No, hyvä, hyvä. Kolmio vasemmalla. Vasemmalla puolella on. Jaha. Auto on vähän. Oi vittu. Ei on vähän väärällä puolella kolmia. Jumalauta, me ajetaan kiinni. Ei oo totta! Ja takapiikki oikein. Katsotaan noi väistää, eli me mennään ensin. Noin. Joo. Maali lähellä. Jokunen kilsa vielä. Okei. Meillä on valot perässä nyt. Okei, jatka. No, joo, hei, anna tässä. Joo. No niin lähelle on. Joo. Ne pääsee varmaan tässä ihan mainiosti. No vittu, isä se nyt. Kyllä se tulee. Noin, hyvä. Sitten nää valot on varmaan se. Tulee toi saatana, mikä me jo ohitettiin. Joo. No, meillä on niin totisia kilpailijoita. Ei. Joo. Ei, se oli se Clio! Ei saatana! Täällä on ollut ohjelma. Hei nyt, ota väliin, et nähdään jotain. No, nähdään. Siellä on suoraan hyvin. Sit on vähän, joo, takapiikki oikein tulos sen jälkeen. Oi, tonne! Jos ei mahdu. Joo, hyvä, ykköstä vaan. Se tuli äkkiä silmille. Se tuli vähän silmille. Vai tulee? No joo, ota sillai sito vähän. No. Joo, jatkuu. Joo, mene. Mene. Joo, hyvin menee. Joo. Oikee! Ei me nyt tänne jäädä, saatana, tässä kohtaa enää. Hei nyt, Joo, hyvä. Hei, maalin jälkeen on kurvi. Ota maalille rauhassa. Noin, hyvä. Vittu, siihen tuli oikein kilpa-ajon. 4 autoa samaan loppuun, saatana. Me ohitettiin yksi ja meidät ohitettiin 2 kertaa. Tällaista ei oo mä en oo ikinä ei oo, tää on historiallista tämmönen touhu. Tää oli meidän historian ensimmäinen ohitus. Joo, ja kauhea säälikyvyt. Oi herra jumala, mikä tie. Oho. Nyt on läpi. Sieltä tulee se, ketä me ohitettiinkin. No niin, se on hyvä, että se lähtee meidän perään, niin ei tarvitse seuraavalla murehtia mistään. Nää meni nyt. Joo. Koska sit sieltä tulee... Toi tuli niin äkkiä, että hetkinen, sehän ohitti vielä tämänkin toi. Kato joo. Se meni 3 autosta ohi täällä. Tuomisto on vetänyt ihan älyttömät pohjat. Niin, se on ihan hullumies. Se on ihan hullumies. Ja oikee tiukka oikee. Nyt on. Ykköstä vaan. Sammuu. Noin. Ja rauha. Tuolta alhaalta. Ota. Joo. Kakkosella vaan, tässä on tiukkaa ja ahasta. Mennään, oi, ykköstä. Jessus, mikä paikka siinä. Joo. Ja tiukka oikein. Ja oikeeta. Älä välitä valoista. Maali lähellä jo. On. Oikein. Älä nyt vittu viimeisessä kurvissa. Ei tarvitse mennä ulos viimeisestä. Vittu jes! Se on saatana maalissa! Oho! Ja tiukka oikein! Noin! Ja tosi tiukka vasen! Tässä noin tosi tiukka. Noin, ykköstä vaan. Täällä mennään ihan neulan silmä. Ja tiukempi oikein. Tiukka on.
On pirun tiukka. Vähän, no joo. Vasen! Vasen! Meina. Ai vittu! Noni, se oli siinä. Vitun Teijo perkele! Saatana! Oho! Pitäisikö tyhjentää? Oo ihan suora rattikin jo. Huomio! Pirun tiukka vasen ja oikee! Se on oikeesti sit pirun tiukka. Joo, kääntyy. Noin, menee hienosti. Koitas löytää ykköstä. Ja pirun tiukka vasen. Oikee siis. Joo. Ja maali ennakko vasen. Ja oikee vielä. Ai saatana! Älä nyt sinne saatana. Ai vittu perkele kun mä olin menossa tonne. Niin. No ei se ei noussut nyt ihan itsestään. Nouse, no veto vaan.
Oi saa. Huhhuh, se oli tää se paikka. No, Huhhuh, tuli lujaa. Sattuks? ei mitään. Kieli jäi väliin. Älä saatana tule verta. Ei mitään. Huhhuh.